Nyt olisi sitten tällainen uutu, että maistellaan hiukan tällaista uutuutta siis. Täällä uutta mekistä. Energyrink. Ensi avataan tää mekis. Hankala ainakin oli avattava ja näin. Sitten päästään maistelemaan maahan. Laitan oikein Markus Erän makuhermukkeihin. Maistaa tosiaan, ettei oo sokeria. Ei ole niin erityisen hääviä. Tietty henkilö voi tästä tykätä. Nämä tietyt pärisiä ja näin, mutta mun makuuni tää ei oikein oo. Jos haluaa tän tyylistä juomaa, niin suosittelen nokkoa. Nokko ei tietysti sovi näille tietyille pärisijöille, koska se on aika vahvaa sinänsä ja näin. Sanotaan 3/5. Kyllä tätä nyt just niin kuin juo, mutta ei tää kyllä mitään herkkuu ole ja näin, että kohtalaisen harvana silti sai, mutta ei oo oikein mun makuuni. Sellainen vähän niin kuin liian makee mun makuuni. Tulee sellainen liian makee maku suuhun ja näin, että ei ole oikein minun ja näin. 3/5.